Potti näyttää laskevan monen nousuvuoden jälkeen. Suomalaisiin osinkoyhtiöihin luottava sijoittaja voi edelleenkin nauttia korkeaa osinkoa, jos sitä verrataan eurooppalaisiin tai koroista saataviin tuottoihin. Yritysten parantuneet tulokset ovat seurausta kululeikkauksista ja globaalisti parantuneesta tulos- ja talouskasvusta. Suurimmat osinkoyllätykset saatiin kuitenkin jo viime syksynä, kun kolme suurta yhtiötä päätti leikata osinkojaan, eli Sampo, Nokia ja Nordea. Näiden kokonaisvaikutus pottiin on noin 2 miljardia euroa. Eli potti näyttää laskevan monen nousuvuoden jälkeen. Vaikka 3/4 yhtiöstä näyttää nostavan osinkoja tai pitävän ne ennallaan, niistä ei ole kuitenkaan kompensoimaan näiden suurten leikkausten aiheuttavaa lovea. Tänä vuonna euromääräisesti suurimpia nostajia näyttäisi olevan Neste, Metso, Valmet ja Kone. Suomen osakemarkkinan kokonaistuotto osingoissa on noin 4,2%, mikä siis on varsin hyvä, kun verrataan lyhyihin tai pitkiin korkoihin saataviin tuottoihin.